Kattokas tästä tämän Mustafaa, aika helvetin kova jätkä. Osaa kiittää ihmisiä, osaa esittää ja sanoa asiansa. Varmaan joku lahjaton rasisti nyt alkaa vittuilla, vittu. Siinähän vittuilla, että tehkää itse, sanokaa itse perässä. Katsokaa tää, kuunnelkaa. Ja vuoden esikuva Uunon saa. Mustafa Muuse. Viime vuosi oli Mustafa Muuselle myös urheilullisesti hieno. Suomen mestaruudet 5 tonnilta ja maastojuoksusta. No niin. Sitten ei muuta kuin mikrofoni haltuun. Cool. Go for it. Tää on ihan älyttömän suuri kunnia mulle. Kun mä katon taaksepäin elämääni, niin mä näen nuoren pojan, jolla on ollut suuria unelmia ja on edelleen. Kuten eräs pastori 60 vuotta sitten, minäkin unelmoin rauhasta ja tasa-arvosta. Samaan aikaan kun jakolinjat sekä meillä Suomessa että maailmalla syvenevät, minä unelmoin siitä, että jokainen lapsi, jokainen aikuinen ja nuori tuntee olevansa arvokas. Ei huolimatta erilaisuudestaan, vaan juuri sen ansiosta. Minä unelmoin urheilusta, joka ei ole pelkkää kilpailua, vaan siltojen rakentamista, kanssaihmisten tukemista ja toivon luomista. Kun joku kaatuu, kuten Lasse Viren Münchenissä, minä toivon, että ympärillä on ihmisiä ojentamassa kätensä ja nostamassa hänet takaisin jaloilleen. Ettemme kilpailisi siitä, kuka tuomitsee nopeimmin, Ilme vaan kertoo siitä, kaiken. kuka rientää ensimmäisenä auttamaan. Minä toivon, että jokainen nuori, joka on tienhaarassa hyvän ja pahan välillä, niin kuin minä itse olen ollut, saisi samanlaista tukea kuin minä olen saanut. Että jokaisella nuorella olisi kirjoja luettavaksi, niin kuin minulla oli. Että harrastaminen ei ole etuoikeus, vaan kansalaisoikeus riippumatta siitä, onko syntynyt tähän maahan vai tullut jostain muualta. Totta. Minä tiedän, että urheilulla sillä on valtava voima. Mutta ensin meidän on annettava jokaiselle mahdollisuus tulla siihen mukaan. Olimmepa sitten urheilijoita, katsojia tai kanssakulkijoita, joka ikinen meistä voi olla se, joka ojentaa kätensä kaatuneelle. Kiitos. No niin. Palkinto meni parhaalle ja kansa tykkää ja ihan aiheesta. Kova jätkä, ei voi muuta sanoa. Se meni oikealle miehelle, se palkinto. Ei aplodit laannu. Oi hitto. Rock and roll!